nyt ollaan täällä hotellissa ja nyt me aiotaan esittää teille, tai esitellä, mitä me ollaan ostettu. Myyntipötösöstä ja Kirppikseltä tähän mennessä. Aloita vaikka sieltä. Kyllä. Sinun on päällimmäisenä. Kyllä. Ja mä ostin tämmösen ällän. Näyttää kyllä niinku se edelleen rukoilistaisi olisi peukaloon. Ja se maksoi 10. Pystykö? Jatka vaan, kun sun on siinä päällimmäisenä. Kyllä. Ja sitten mä ostin tämmösen Inuyasha-figuurin. Tommosen. Ei oikein näy. No tikit tulee. Tämä on nyt paljon kauempana tämä niin kamera, mitä nyt me voi olla. Ja tää maksoi 55 euroa. Otatko sä vaihteeksi sieltä sun? Sä voit tulla tän lähemmäs. Ostin tämmösen joku Eren joulupukki-jutun, maksoi 2 euroa. Eren joulupukki-juttu maksoi siis 2 euroa. Sitten vähän lukemista. Rapid Dope, kaikki osat maksoi 6 euroa. 4 mangaa. Kyllä. Manga Power. Yes. Sitten. Ja sitten sattuin löytämään ihan randomisti Megaman Pop-figuuri ja maksoi 4 euroa. Tämmönen. Ja sitten totta kai hänen protomeni-veljensä, joka on mun suosikkihahmoja, jota mä aion kossata sitten kun mä saan kepärän rungoa jostain. Niin, se oli myös 4 euroa tän näköinen. Ja sit sieltä taas löytyy sulla. Yes. Maksoin itseni kipeäksi. Harmittaa, koska nyt illalla olisi sit ollut 5 tää My Hero Academian. Onks toi 3. kausi? 3. kauden eka osa. 2. osa. Ja sit mä löysin 5 tän My Hero Academia Season 3 1. osan. Harmittaa ihan sikana. Ei ois pitänyt ostaa sitä kallista. Mistä sä et pynyt tietää? Niin. Sun turra sitten sinne ei ois tullutkaan. Niinpä. Meillä ei mahdu tää pöydälle välttämättä ihan kaikki. No voi jos osua. Löysin Darker Than Black anime. Maksoi 2 euroa. Tämmöinen. Mä yritän varoittaa, mun pilliovin koru hirveästi murska. Mä en ole jaksanut vielä ottaa sitä pois. Ja sitten sulla on vähän lisää. Ostin kaverille tämmösen jonkun Demon mysteeriboksin. Kyllä. Maksoi 5 euroa. Tämmönen mysteeri. Mä en tiedä mitä siellä on. Se selviää sitten joskus. Niin, se selviää joskus. No, En mä tiedä keitä noita juttuja. en minäkään tiedä. Jaha. Sitten ostin Kirppikseltä. Mä en saa lausua tätä kunnolla. Nitokuni. Rant of the... White Witch. Niin. Maksoin 10 euroa. Tämmönen, en tiedä näkyykö se kunnolla, mutta... Semmonen. Ostin Naruto-karkkirasian. Siis tää on niinku silleen tyhjä, mutta täällä sisällä on 2 semmoista todella pientä, mitä sai niistä Naruto-pääsiäismunista. Täällä oli Kakashi ja sit Shikamaru. Ja sä et edes tiennyt, kun se ei vaan luki se niin... Mä vaan ajattelin, kun tää kolisee, että täällä on jotain. Haluatko näyttää? Siinä on Naruto ja hänen faijansa. Närytä hänen paljon. Närytä. Tämmönen Itse asiassa väärä puoli. Nyt näkyy Naruto ja hänen faijansa. Täällä oli hintaa 2 euroa. Korukunnolla. Otappa sä jotain välillä. Katsotaan löydäänkö mä täältä mitään tällaista, kun kaikki saa. Sitten tämmönen valkoinen peruukki. Tämmönen, mikä maksoi 9 euroa, vaikka niin tää ei oo pitkä peruukki, koska tää peruukki alkaa vetelee viimeisiä. Kyynel. Surullinen musiikki tähän nyt. Joo. Pitää ruveta tekemään uutta perukkia. Tää on niin surullinen. Löysin tämmösen Deku Funko Popin ilman laatikkoa, mutta ei se haittaa. Minun ansiosta sä löysit sen laatikon, mistä löytyi niitä poppeja. Yes. Toi oli 4 euroa.
Ja mä löysin sen laatikon ihan vahingossa, koska sulla niin silloin tippui jotain sieltä, tai itse asiassa mulla tippui joku niin. Juttu sinne lattiaan. Sitten mä niin rupesin nostaa, sitten mä huomasin, että siellä alhaalla on laatikoita ja sitten mä mentiin sulle ja sä Sitten Bakugo. Samanlainen Funko-poppi. 4 € kans. Kivasti varmaan Eihän vaihtuu nyt tuonne eri. ystävä olla. Ei ne voi yksikään olla. Sitten Kakashi Funko-poppi. Samasta laatikosta edelleen. Jep. 4 €. Siis mä katsoin tätä kupliissa. Ja se halusi 70 tässä Funko-popista. Ja nyt löysin 4 €. Et mitä? Semmoinen... Olet iloinen, että ostanut silloin. Jep. Tämmöinen. En ollut täysin varma kuinka hyvin se näkyy tuon lampun ansiosta. Niinpä. No joo, kuitenkin. Tarpeeksi hyvin. Jep. Ihmiset voit zoomata Pääsee sitten. hyvään kotiin. Ota sä välillä jotain. Yksi asia. Toistaiseksi. Joo, ostin niin myyntipöytäsalista tämmösen Star Ocean Interginito and Curtain Blessness. Maksoi 14,95 eli pyöristetään 15 €. Tämmönen peli. Ja koska ja tää on limitti edellä, mä en siitä yhtään välittänyt mitä mä huomasin miten halpa tää on verrattuna. Joo. Yhdessä Mä ostin tämmösen Naruto. Näitä mulla on vaikka kuin monta, mutta aina kun löytää jonkun uuden hyvää hintaa, niin pakko hommata. Tää maksoi 10 ja tää oli kans sillä retropelien. Mä veikkaan, että tää on kyllä käytetty. Varmasti. 10 maksoi hän. Ja sitten mä löysin vihdoin tän Epic Magi 2. Eeppisen Maikin. Jees. Eikä puhuta ninjakirppareiden Maikista. Ei mikään. Jees, semmoset löytyi myyntipöytäsalista. Ellä. Tätä muuten pystyy pelata 2. Se on hyvä, että tässä ruvetaan katsoa se on. Niinpä. Sun sängyn päälle kasaan noita. No, ei se mitään. Mun senkin päällä. Löysin mangaa, näitä ei tarvi näyttää. Laulessia. Ei siinä mitään väärää ole. Ollaanhan me kossattu noita hahmoja. Niin. Totta. Ei 1 ja 2 löytyi euron kappale. Ille. Ei näissä mitään väärää ole. Se on normaalia sarjaa. Ei siinä mitään väärää ole. Ei siinä olisi mitään kyseenalaistaa näköistäkin. Onkohan mulla enää mitään? On. Kyllä sä johat mua silti vielä. Mä ostin joku tämmösen random pussin, missä oli noita luurankokäsiä, 2 semmoista pinniä ja sit joku tämmönen lepakkomainen. 2 € maksoi ihan. 2 € hän. Tai ne. Mä pelottaa, että sä vielä kaadat sen meidän sipsipurki. Meillä on sipspurkki tuolla. Mä oon niinku tässä pöydällä näiden ostosten lisäksi myös niin suomassa niin Tuulijattuja. Kyllä. Ja sitten mun kola on tuolla kameran takana itse asiassa. Löysin levipinssin. Maksoi euron. Joku halusi eroon hänestä. Ja sitten Sitten Bakugo pinssi kans. paljonko oli? Mä en muista. Olisiko sulla euro? Ei, oli kalliimpi. Muistaakseni 4. No sit se on ollut 4 €. Mut kuitenkin pizzaa tää aina. Illä. Tämmöisiä. Valoisuus varmasti auttaa todella paljon näyttää ne keltaiset, koska toi lamppu on. Surullisista. Mutta näillä mennään. Kyllä. No niin, loput onkin sun. Viimeinkin! Ehkä Siis me ollaan kyllä niin tasoissa, kun sä et huomannut noita. Ja mä en huomannut noita Funko-poppeja siellä Kyllä. lattialla. Kirppikseltä löytyi Yu-Gi-Oh! Ja tämmönen ja siinä on 500 kappaletta. Ja sitten löytyi tämmönen toinen, missä on 324 kappaletta kortteja. Ja mä kyllä kiroon, jos kummassakaan näissä ei oo edes yhtä hahmon korttia. Sit mä kyllä sanoin, että mulla on joku kirous sillä. Tän vuoden. Ja mä huomaan. Hei, yksi juttu. Mikä? Konipaita. Totta muuten. Oli hieno paita, mutta jostain syystä nyt isoja kokoja niin oli eniten. Et niinku pienempiä kokoja eli mun niin ei ollenkaan löytynyt. Ei ole
yhtään koko. Mikä on harvinaista niinku Dragonissa. Yleensä aina niin... Älkää välittäkö. Sä siellä resuat. Että silleen. Tää on väärin. Väärinpäinkin vielä. Näkyykö se? Se ihan hyvin niin. Yes. Semmoset. Semmoset. Ja mä hoksasin tässä, että mä haluan niitä yleensäkin yli isoja laatteita. Niin, mistä sä oot ottanut? No huomenna. Sanotaan. Jees. Yes. No mitä? Oli kyllä niin suru, kun ei päästy eilen ollenkaan. Kyllä. Mutta tää päivä sitten korvassa. Kyllä. Ja niin nyt sanotaan vaikka tässä tavoitteiden esittelyvideossa niin meidän fiilikset lauantaina. Ihan hyvät, vaikka toi tulishow, mikä niin näkyy edellisessä videossa, niin hitset mua ärsytti. Siihen tuli niinku tyyli minuutteja ennen pari henkilöä, jotka meni Pari ihan... lasta. Niin, ne meni ihan sun eteen, vaikka ne näki, että sulla on kamera ja sä aiot kuvata. Kyllä. Ja sit se niin toinen, mikä niin oli mua niinku tän verran pidempi, niin se vaan menee mun eteen suoraan. Ja mä niin okei, mä menen katso täältä, mä yritän. Se menee ite tänne. Mä menen okei, mä menen tonne. Se kääntyy tähän. Mä olin, rauhoitu. Koko ajan. Et välillä mä jouduin katsoa muitten niin kuvaajien, jotka puhelimella kuvasi niin ruuduista, mitä ne tekee, mutta sitten totta kai, koska ne otti vaan kuvia, niin ne ei pysynyt kauan päällä. Että mä olin sanonut, ja mä sanoin sulle, mitenkäs mä olin jotain rauhoittamisesta? Ja niin, että voitko rauhoitella mua? Mä olin silleen, ja mä valitin semmoset 10 minuuttia ja trageesi, kun me käveltiin tänne. 20 minuuttia. 20 minuuttia ja mitragea. Kyllä. Mut joo, me kuvattiin nyt tässä äsken myös. Vähän sketsejä. Kyllä, oli hauskaa. Kyllä. En. Huomenna kodi on ohi. Ei. Joudut olen odottamaan Dragonia huominen päivän tuskaa, ei sen vuoksi, että niin me joudutaan raahamaan kamoja. Me joudutaan siivota tää meidän läävä. No ei tää nyt niin paha. Ei tää kyllä tällä kertaa oo kauhean. Verrattuna muutamia aiempiin. Esimerkiksi viime vuonna. Jep. Sillä välillä. Mutta joo, tämmösiä ostoksia löytyy. Kyllä sä johat mua. Kyllä mä johaan tällä kertaa. Mut kun siellä ei oo yhtään pitkää valkoista perukkia tuolla niin. Siellä ei ollut niinku mitään, kun mä oon joka vuosi ostanut niinku kunnon figuurin. Mutta tänä vuonna ei vaan niinku ollut semmoista, minkä olisin oikeasti niinku halunnut. No ehkä se yksi Nendroidi, mutta kun se maksoi jotain 40, niin Vähän liian ei ollut oikein varaa semmoseen. Sun pitää jotain niin randomia huomenna niin napata. Niin. Ethän sä voi rikkoa sun figuuripeliä. No, siis voihan mä katsoa myyntipöytäsalista, kun ne oli Niin. yllättävän järkevä hinta se ainakin perjantaina. Näin. Pitää katsoa. Kyllä. Jees. Mut tämmönen video oli tämä nopeasti tekaistu. Yhtä nopeasti mitä ne sitsit. Jep. Jees. Mutta eiköhän tämä ollut Kyllä tässä. tällä kertaa tässä. Ja... Huomenna vielä. Siis pakko sanoa se, että se oli hyvä, kun me vitsailtiin muutama päivä ennen konia, että vitsi, jos sieltä juna-asemalta pääsis hissillä ne yhdet portaat ohi. Ja sit se olikin niinku siellä oli joku työmaa siellä, mistä me normaalisti mennään. Sitten me mentiin sitä uutta reittiä, niin siellä oli hissi sinne ylös. Se oli niin hyvä, kun me oltiin ihan hukassa. Sitten siitä sattui yksi konnari menemään VR:n työntekijä. Sitten me oltiin anteeksi, että me ollaan menossa tonne S-Marketille, että mistähän meidän pitää mennä. Ja sitten se oli vähän että joo, kierrotte tuolta asemahallin kautta toiseen päähän. Ja sieltä sitten. Kyllä. Löytyy ja siellä me saattiin tietää, että siellä niin on seuraava hissi myös. Jees. Että Mutta tämmöstä. tämmöstä Jees. bukeista ja sen semmoista pienistä vastaankäymisistä. Huolimatta on ollut hauskaa ja toivottavasti vielä huomennakin on hauska. Kyllä. Kyllä. Olipa tää nopea spiikki multa. Kyllä. Loppuspiikki. Noniin. Nähdään huomisessa Se on videossa. moro. Moro!